Tänään mä ajattelin tosiaan kuvata Deep Q&A osa kakkosen, koska mä kuvasin joku avauttiaralla ehkä kuukausi sitten. En yhtään siis tiedä, että oli vaan joku heittohatusta, mutta jotain sellaista, niin kuvasin ensimmäisen osan. Mä pyysin teitä tosiaan laittamaan mun toiselle Instagramille, niin sinne kysymyksiä, deepejä kysymyksiä. Sanoin, että siinä mitään sen kummempia sääntöjä, että sen kysymyksen, minkä sä koet deepiksi, niin voit laittaa. Sitten totta kai itse valikoin, että mihin mä haluan vastata. Mutta ei nyt höpötetä tän enempää tässä alussa, vaan mennään suoraan ensimmäiseen kysymykseen ja katsotaan, mikä se on. Tämä nyt varsinaisesti ei ole mitenkään deep kysymys, mutta mun mielestä tämä on sellainen kysymys, millä on hyvä aloittaa. Eli mitä sinulle menee tällä hetkellä? Tosiaan niin kuin mä oon maininnut videoilla, niin mulla on tosi sekalainen elämäntilanne just tällä hetkellä. Et esimerkiksi asunnosta en tiedä vielä yhtään mitään. Ja oikeastaan mä en tiedä hirveästi mistään mitään just tällä hetkellä. Et tosi tästä epätietoisuudessa elämistä ja tosi paljon sekavia asioita, että ei ole niin kuin vaan yksi tai kaksi asiaa, mitkä on tässä päällekkäin, tässä on niin kuin ihan super monta asiaa päällekkäin. Joten tuntuu, että tää on aivan sekaisin tästä kaikesta ja tuntuu, että mä niin just tiedän tyli, kuka mä oon ja that's it. Joten mun asumiskuvio ei ole selkeä, niin kuin mikään ei oikeastaan just tällä hetkellä mitenkään hirveän selkeetä. Joten voi myöntää, että paremminkin voisi mennä ja sen takia on ehkä helpoin aina vastata tällaisia kysymyksiä tai tässä kohtaa on helpoita vastata, että on tosi sekalainen elämäntilanne just tällä hetkellä menossa. Pahin asia sun elämässä, mitä on käynyt, jos ei laskettaisi äidin kuolemaa, PS, oot ihana. Kiitos samoin. Ja pahin asia. Se on tosi vaikeaa sanoa yksittäistä asiaa, koska niitä NS-pahoja tai ehkä enemmänkin vaikeita asioita on tapahtunut tosi paljon mun elämässä. Vaikka mä oon sinänsä elänyt vielä lyhyen elämän, niin mä uskon, että tää on elämäni raskaita aikaa, mitä mä nyt tähän mennessä oon elänyt. Ja just sen takia niitä asioita niin paljon, niin se on tosi vaikea tavallaan sanoa vaan yhtä yksittäistä asiaa. Joten mä sanoisin varmaan vaan, että ylipäätään ns. Pahat ja vaikeat asiat, mitä mulle itselleni on käynyt, niin on varmaan niitä pahimpia, jos äidin kuolema ei lasketa. Missä mä tosiaan puhuin monikossa, että asioita, mitä on tapahtunut, niin on se, että on sellaisia asioita, mitä on tapahtunut enemmän kuin kerran mun elämässä. Ja sit kun on tapahtunut paljon sellaisia vaikeita asioita, niin niitä on tosi vaikea lähteä vertailemaan, että mikä niistä on ns. Pahin. Koska ne on ollut tosi eri tavalla niin kuin vaikeita ja pahoja. Niin se on tosi vaikea tavallaan lähteä niin kuin ns. Valitsemaan, että mikä niistä kaikista miljoonasta asiasta niin kuin on se pahin. Jos pystyisit tekemään jonkun sun teon tekemättömäksi, niin tekisitkö, jos tekisit, niin minkä? Mun mielestä oli tosi hyvä kysymys. Ehdottomasti tekisin, joo. Mutta tässäkään mä en osaa sanoa yhtä asiaa, minkä mä tekisin, koska mulla ei tälle äkkiseltä tuu mieleen nyt yhtä asiaa, minkä mä tekisin tekemättömäksi. Mutta mä tiedän kuitenkin, että on asioita, mitä mä mielellään tekisin tekemättömäksi, jos se vaan olisi mahdollista. Mutta varmaan vaan jotain, just mitä mä oon sanonut tai tehnyt jollekin ihmiselle. Ja tällä mä en tarkoita, mä olisin mitään hirveän pahaa niin kuin kellekään tehnyt, mutta mä oon ollut oikeasti idiootti nuorempana, todella idiootti monessakin asiassa. Onko sulla vielä tällä hetkellä mielenterveysongelmia? Jos on, niin mitä? Ja jos voisit ottaa jonkun niistä pois, niin mikä se olisi? Mielenterveysongelmathan ei ole mikään flunssa, että sä sairastat hetken ja sit se tavallaan lähtee itsestään pois. Mielenterveysongelmat on tosi iso osa ihmisen elämää. Ja suurimmasta osasta mielenterveysongelmista on mahdollisuus parantua. Ja siitä on hyvätkin mahdollisuudet parantua, mutta se ei mene silleen silmänräpäyksessä. Että siinä on oikeasti tosi pitkä se paranemisprosessi ja se ei ole mitenkään helppoa tai mitenkään ylipäätään piece of cake. Että se on niinku tosi raskas ja vaikea ja pitkä prosessi, mutta se on mahdollinen. Että kyllä mulla on vielä mielenterveysongelmia ja itse asiassa tää kysymys tulee aika sopivaa saamaan tänne, että jos mä saisin ottaa yhden pois, niin minkä mä ottaisin. Sen takia, että mä just yksi päivä rupesin miettiä sitä. Että toki en mä väitä sitä, etteikö mun kaikki psyykkiset sairaudet vaikuttaisi muhun tosi paljon, mutta se, minkä mä sanoisin, että vaikuttaisi ns. Eniten kokonaisvaltaisesti ja minkä mä ehdottomasti haluaisin pois, jos mä olisin yhden valita, jos olisi ehdottomasti epävakaa. Koska epävakaa on niin laaja sairaus, mitä se nyt haluaa kuvailla, mutta anyway, niin se on tosi laaja. Se ei ole tavallaan, että siinä on vaan, että siihen liittyy vain yksi tai kaksi asiaa, vaan se niin kuin vaikuttaa elämään todella kokonaisvaltaisesti. Niin kuin kaikessa, mitä mä teen, niin tavallaan se epävakaa jollain tavalla liittyy siihen. Tätä on tosi vaikea selittää, kun yhtään tiedä saatteko se kiinni, mitä mä yritän sanoa, mut mun mielestä on sellainen, joka niin kuin kaikista kokonaisvaltaisimmin vaikuttaa mun elämään, joten se olisi ehdottomasti se, minkä mä ottaisin pois. Mä en nyt tiedä, onko niillä diagnooseilla hirveästi väliä, että mitä kaikkea mulla on. Mä oon kyllä kertonut niistä aikoinaan, mutta ne, mitkä mä ehkä lasken kaikista hallitsevimmiksi, niin on ehdottomasti epävakaa, masennus, ahdistuneisuushäiriö ja paniikkihäiriö, ne mitkä mun mielestä vaikuttaa muhun kaikista eniten. Kuinka kauan siitä on, kun viimeksi viitelit? On siitä jonkun aikaa. En osaa mitään tarkkaa aikaa sanoa, mutta on siitä siis kuukausia kyllä, kun mä oon viimeksi niin tehnyt. Pystyisitkö harrastamaan seksiä, jos olisit parisuhteessa ATM? Mun mielestä oli hyvä kysymys sen takia, että mä oon puhunut tästä aiheesta aika paljon. Ja en siis tällä hetkellä, tai sillä, että jos mä nyt olisin parisuhteessa, niin kyllä se vaatisi tosi paljon aikaa siihen, että mä pystyisin. Et kyllä mä totta kai haluan ja uskonkin, että se on mahdollista joku päivä vielä, että se ei ahdista mua ja että mä haluan, mutta se pitää olla ensinnäkin oikea hetki, oikea ihminen. Tai niin kuin mä haluan todellakin tuntea sen ihmisen läpi kotasin, mä haluan
seurustella sen kanssa tarpeeksi kauan, ennen kuin se millään tapaa voisi edes mulla niinku tuntuu mahdolliselta tai hyvältä tai oikealta. Joten jos mä tällä hetkellä seurustelisin, niin en kyllä tällä hetkellä haluaisi tai pystyisi siihen. Jos pitäisi valita, niin luopuisitko alkoholin juomisesta kokonaan vai joisitko joka päivä jonkun verran alkoholia? Tää oli oikeasti aika vaikea kysymys, koska mä en halua siitä kokonaan luopua. Ei sillä, että siinä sinänsä olisi ongelmaa, mä voisin luopua, mutta mä en halua. Mut sit taas se riippuu kuinka paljon se jonkun verran olisi, jos se olisi yksi tai kaksi. No en mä kyllä tiedä, koska en mä sano, että sekään olisi hyvä. Tämä oli kyllä oikeasti tosi paha kysymys. Mut kyllä mä melkein sit sanoisin, toki riippuu edelleenkin siitä, että kuinka paljon se jonkun verran olisi, mitä mun pitäisi juoda ja olisiko se koko mun loppuelämää näin. Mut kyllä mä melkein silti sanoisin, että mä sit luopuisin alkoholista kokonaan, kun se olisi joka päivä jonkun verran, koska mä en koe sitä itselleni ainakaan hyväksi. Pystyisitkö seurustella tytön kanssa? Tää on itse asiassa aika, tai tää on herättänyt aika paljon keskustelua siinä, kun mä oon. Multa kysytty, että onks mä hetero, bi, lesbo, tai mitä kaikki näitä onkaan. Niin kun mä oon aina vastannut ja mieltänyt itseni heteroksi ja edelleenkin mieleen, niin olen kyllä sitä mieltä, että olen täysin hetero. Mutta sitten kun mä oon vastannut monesti, niin kun mä vastaan edelleenkin, että mä en rakastu sukupuoleen, vaan mä rakastun ihmiseen. Joka tarkoittaa, että jos mä rakastuisin naiseen, tai oikeastaan kehen vaan, silleen niin kun on väliä, onko se nainen, mies vai mikä se on, johon mä rakastun. Niin mä voisin seurustella sen kanssa. Mut se miksi mä sanon itseni heteroksi on se, että mä en ole ikinä ollut ihastunut naiseen tai siis kehenkään muuhun ylipäätään kuin mieheen. Mä en myöskään usko, että niin tulee tapahtumaan. Tosin mä en koskaan voi olla siitä varma, mutta mä en usko, että niin tulee tapahtumaan, koska mä uskon, että jos niin tapahtuisi, niin se olisi tapahtunut jo. Tosin en, niin kuin sanoin, en voi olla varma, mutta sen takia mä kyllä itseni täysin heteroksi, koska on aina ollut ihastunut vaan miehiin. Enkä usko, että se tulee tässä vuosien varrella muuttumaankaan. Mutta jos sattuisi olemaan niin, että olisi esimerkiksi tyttö, johon mä ihastuisin, niin mä voisin seurustella sen kanssa, joten. Tää on sinänsä vähän vaikea kysymys. Ja viimeinen, mutta ei missään nimessä vähäisin kysymys ja on todella hyvä kysymys. Onko oikeanlaiseen elämään ohjekirjaa? Mun mielestä ylipäätään niin sanotusti oikeanlaista elämää ei ole. Mun mielestä kukaan ei voi määritellä tai sanoa, millaista olisi elää oikeanlaista elämää. Vaan mun mielestä, mitä sä itse päätät ja haluat elää sun elämän, niin se on sulle just se oikeanlainen. Ja silleen mun mielestä kukaan ei vaan voi tulla sanomaan, että joku. Että tietyllä tavalla eläminen on oikeanlaista elämää, koska mä koen, että se mitä sä itse päätet elää sun elämän, niin se on just sulle sitä oikeanlaista elämää. Joten mun mielestä siihen ei missään nimessä ole mitään ohjekirjaa. Plus, että vaikka sä suunnittelisit hirveästi sun elämää eteenpäin, niin koskaan ei tiedä mitä elämässä tapahtuu, joka tarkoittaa, että sä vois oikeastaan suunnitelmat aivan täysin. Sen takia mun mielestä elämä on hirveän mielenkiintoinen, samalla kun se on hirveän pelottava just se, että se voi muuttua sekunnissa. Ja jos sä oot ajatellut sun elämän olevan jonkinlaista, niin se voi olla kuitenkin loppujen lopuksi aivan toisenlaista, mitä sä oot koskaan kuvitellutkaan. Mutta me voidaan kuitenkin pitkälti itse vaikuttaa meidän omiin elämiin. Tietenkään me ei voida kaikkea vaikuttaa, me ei voida vaikuttaa siihen, jos me vaikka menetetään joku tai jotain vastaava, jos me sairastutaan johonkin, niin ei me sellaisia asioita voida vaikuttaa, mutta me voidaan kuitenkin hyvin pitkälti vaikuttaa siihen, että millainen meidän elämä on. Ja mitä valintoja me tehdään. Esimerkiksi ihan vaan se, että poltetaanko me tupakkaa, käytetäänkö me huumeita, juodaanko me alkoholia, jne. Jos joku päättää elää elämässä niin, että se vaikka käyttää huumeita ja juo alkoholia, niin mä en sano, että mä haluaisin elää sellaista elämää, mutta mulla ei myöskään ole mitään sanottavaa sille, että jos hän haluaa elää sellaista elämää, niin hän elää. Koska se on hänen päätöksensä ja kukaan muu ei voi vaikuttaa siihen, miten se kyseinen ihminen haluaa oman elämänsä elää. Tässä oli tosiaan nämä kysymykset, mitkä mä tällä kertaa otin mukaan. Jos haluaisitte kolmannen osan, niin heittäkää peukut ylös ja voitte kommentoida myös alas. Ja ylipäätään teillä on jotain muuta kommentoitavaa, vaikka mun vastauksiin tai kysymyksiin tai vastaavaa, niin kommentoikaa ihmeessä. Kiitos super paljon, että katsoitte videon, jos tykkäsitte, niin heittäkää peukut ylös. Muistakaa tilaa mun kanava, muistakaa, että ihan niin rakkaita, että kaikkia. Ja me nähdään mun ensi videossa, joten moi moi!